Mun nimi on Kimi Jussi. Mä edustan Maspart.comia. Maspart.com on tulevaisuuden uusi myyntikanava, jonka kautta asiakas voi löytää kaikki tarvitsemansa tuotteet koko konealle. Maspart.com tarjoaa verkkokauppa-alustan, jonka kautta maatalous, maanrakennus, kiinteistö- ja ympäristöhuolto, materiaalin käsittely, metsäpuoli, koko koneala voi tarjota asiakkaille tuotteita niin varaosista, varusteista, lisälaitteista aivan koneisiin saakka. Maspart.com tulee myymään tuotteitaan ensikädessä koko Euroopan laajuisesti. Toisessa vaiheessa tulemme menemään Venäjälle, jossa myymme myös tuotteita. Venäjä on erittäin iso potentiaali. Ja loppuvaiheessa tulemme myymään tuotteita myös koko maailmaan globaalisti. Maspart on tällä hetkellä ainutlaatuinen kauppapaikka. Vastaavaa ei ole missään päin maailmaa vielä tehty. Ja me olemme Maspartilla lähteneet tekemään tätä Suomesta. Suomalainen valmistaja. Meillä tällä hetkellä Suomessa on 100 maahantuoja valmistajaa. Tällä hetkellä olemme täällä Paumassa kontaktoimassa firmoja aina Kiinasta, Amerikkaan saakka ja kaikkea siltä väliltä. Eurooppalaisia firmoja on täällä paljon. Täällä on 3500 firmaa ja kontaktointia on tehty hurjasti. Takana näkyy hurjia masinoja, Liebherrin maailman isoimpia koneita. Täällä on ollut paljon firmoja. Kiitos.